Uskotko idoliisi? Jos uskot, niin mikä saa sinut kääntymään hänestä poispäin kappaleen tärkeimmällä hetkellä ja huutamaan "Minä uskon sinuun" kohti kameraa? Mikä on tämä outo rituaali, joka on ravisuttanut J-pop-maailmaa ja saanut jopa yhtyeen johdon lähettämään vihaisia viestejä X:ssä? Moi, mun nimi on Mikko, ja tervetuloa selvittämään Underground J-popin suurinta mysteeriä. No, spoiler, tämä ei ole välttämättä se kaikista suurin mysteeri, mutta tässä on kuitenkin kyse jostain oikeasti mielenkiintoisesta, joten let's mennään. Alkuun pieni disclaimer. Mä olen tutustunut koko tähän J-pop-idolikulttuuriin vasta 4 kuukautta sitten, joten mä en todellakaan pidä itseäni minään alan asiantuntijana. Sen lisäksi mä ymmärrän ja puhun japanin kieltä hyvin välttävästi, joten mä pahoittelen jo etukäteen kaikkia asia- ja ääntämisvirheitä. Meillä on idoliryhmä Kirameki Unformed lempinimeltään Kirafore, Underground J-popin kruunun jalokivi, joka vetää faneja esiintymispaikat täyteen. Meillä on kappale Genei Galactica, yksi tunnetuimpia Kiraforen kappaleista, jota coveroidaan ympäri maailmaa, myös Suomessa. Meillä on live-esitys täynnä Kiraforen faneja. Ja nyt meitä kiinnostaa, että mitä on tapahtunut. Miksi yhtäkkiä on tullut tavaksi tämän kappaleen live-esityksen dramaattisimmassa kohdassa kääntyä poispäin lavasta ja mennä huutamaan "Minä uskon sinuun" kohti kameraa. Tapa, joka on saanut paheksuntaa yhtyeen omalta X-tililtäkin. Koska kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa ja videokuva kertoo enemmän kuin 1000 kuvaa, niin katsotaan pari havainnollistavaa klippiä asiasta. Nyt hypätään J-pop-fanituksen syvään päätyyn. Pystytäänkö me täällä lähes 8000 kilometrin päässä ratkaisemaan arvotus, johon edes kukaan Japanissa ei tunnu tietävän selitystä? Yritetään, mutta tähän alkuun yksi pieni pyyntö. Heittäkää hemmettiin ne Googlenne ja tekoälynne. Okei, älkää oikeasti heittäkö niitä pois, koska ei niissä välttämättä ole mitään pahaa, ja Googlesta on ollut paljon hyötyä mun tutkimuksissani. Mutta siinä on jotakin niin paljon palkitsevampaa miettiä ja pohtia asioita itse, kuin vaan siinä, että kysyy jotain asiaa tekoälyltä. Lisäksi, kun on kyse tällaisesta hyvin kulttuurispesifistä asiasta, niin ei se tekoäly tiedä välttämättä asiasta yhtään mitään. Ihan vain teidän mielenkiinnon vuoksi kysytään nyt silti, että mitä mieltä ChatGPT on asiasta. Miksi Kirameki Unformedin kappaleen Genei Galactica aikana, kun yhtye laulaa Shinjite, niin fanit kääntyvät poispäin lavasta ja huutavat "Shintero" kameralle? Tämä on tosi mielenkiintoinen idolkulttuurin rituaali. Katsotaanpa tarkasti, mitä tapahtuu. No mä oon ChatGPT aivan samaa mieltä sun kanssasi. Bla bla bla. Syitä tähän: 1. Call and response-tyyli. 2. Kameran huomio. 3. Symbolinen merkitys. 4. Kulttuurinen konventio.
Nopeasti luettuna vastaukset 1, 3 ja 4 eivät vastaa ollenkaan siihen kysymykseen, että miksi he kääntyvät poispäin. Kohta 2, kameran huomio. Kun fanit huutavat kameralle, se toimii sekä livestreamin että videomateriaalin katselijoille. Näin hetkestä tulee osa faneille ja tulevalle sisällölle, ei pelkästään paikalla oleville. Tämä on itse asiassa, melkein pitäisi sanoa, että nerokas vastaus, koska mä olin itse tullut vähän tähän lopputulokseen. Eikä tässä vielä kaikki. ChatGPT kysyy tällaista. Jos haluat, voin piirtää pienen kaavion, miten katseet ja huudot vaihtuvat kohtauksen aikana. Se tekee tämän selkeämmäksi visuaalisesti. Haluatko, että teen sen? No todellakin haluan. Hei, piirräs mulle kaavio. Selvä. Tässä on yksinkertainen kaavio visuaalisesta vaihtelusta Keramikian Forentin Genei Galactica-kohtauksessa. Laulaja lavalla kysyy, uskotko? Fanit alussa. Hetken päästä kääntyminen. Ei hemmet. Fanit huutavat. Ei hyvänen aikaa. Ehkä se on parempi vaan tutkia asioita itse. No, mä en kesällä kauheasti ehtinyt tätä asiaa tutkia, mutta mä kyllä muodostin muutaman teorian mun päässäni. Ootteko te koskaan törmännyt YouTubessa semmoiseen videoon, minkä kommenttikenttä on täynnä positiivisuutta? No, mä tulin miettineeksi, että entä jos tässä on kyse samasta asiasta? Ensinnäkin, kun kappaleen aikana huudetaan Shintaro sinne lavaa kohti sille idolille, niin se merkitys on tavallaan selvä. Sä haluat viestittää sille idolille, että hei, mä uskon suhun, mä uskon tähän sun juttuusi. Mutta ehkä joku kaunis päivä, joku siellä yleisössä onkin saanut erittäin kauniin idean. Ehkä joku on ajatellut, että hei, mä haluan sanoa tämän kaikille. Kuvitellaan. Sä et tiedä, että aikooko sen videon kuvaaja koskaan katsoa sitä videota. Sä et tiedä, että jääkö se vai jonnekin arkistoon pölyttymään. Sä et tiedä, että aikooko se pistää sen joku päivä vaikka YouTubeen. Mutta sä et välitä siitä. Siltä varalta, että joku joskus katsoo sen videon. Siltä varalta, että jollain on vaikka joskus huono päivä. Niin sä huudat sille ihmiselle, Shintaro, mä uskon suhun. Ja sä välität viestin, että hei, mä en tiedä kuka sä olet. Mä en tiedä, että mitä haasteita sä kohtaat juuri tällä hetkellä, mutta kaikesta huolimatta, mä uskon suhun. Eikö ole todella kaunis ajatus? No, pitääkö se välttämättä kuitenkaan paikkansa? Ehkä tässä voi olla kyseessä myös pelkästään meemi. Ehkä jotkut vaan näkee kameran ja varsinkin nyt kun Kirafore koko ajan twiittaa asiasta, niin päättää sitten, että hei, mä menen nyt tekemään tämän Shintaroon tonne kameraan ja pääsen viralliseen twiittiin. Ehkä sekin on ihan täysin mahdollista. No, muodostettuani tämän teorian mä päätin jättää tutkintani sikseen. Mä olin kuitenkin muodostanut mielestäni ihan hyvän teorian. Mä päätin, että ehkä myöhemmin voisin tutkia asiaa lisää. Niinpä, tämä juttu jäi oikeastaan muuta kokonaan unohduksiin. Tässä vaiheessa kuitenkin kohtalo puuttui peliin. Yhtenä päivänä scrollatassani YouTubea mä näin videon otsikolla The shocking reason behind the problem of otaku not watching the stage enough has been revealed. Mä luulen, että tämä otsikko oli ehkä alun perin japaniksi, mutta mun puhelin oli syystä tai toisesta kääntänyt sen englanniksi. Totta kai mun kiinnostus heräsi, ja pian selvisi, että tässä oltiinkin osuttu oikein jackpottiin. Kyseisellä videolla nimittäin Suzuki Mob
Eli Kiraforen vaaleansininen jäsen kertoo tästä ilmiöstä. Ja kyllä, lähes aina jokaisella idolilla on oma teemavärinsä. Wow, nyt meillä onkin siis video, missä itse yhtyeessä oleva paljastaa, että mistä tässä oikein on kyse. Mitä Mob sitten tässä videolla oikein sanoo? Aivan ensimmäiseksi Mob kertoo pari shokeraavaa faktaa. Mob nimittäin sanoo, että on olemassa videoklippi niiltä ajoilta, kun Kirafore 1.0 esiintyi, jossa ensimmäisen kerran joku kääntyi katsomaan kameraan. Hetkinen. Mulla ei tullut mieleen missään vaiheessa niinkään yksinkertaista asiaa, kuin että jos me halutaan löytää syy tälle ilmiölle, niin voisi ehkä olla ihan hyvä tietää, että mikä sen ensimmäisen fanin, joka näin on tehnyt, mikä sen ensimmäisen fanin motiivi oikein on ollut. Ja toisekseen, mulla ei ollut hajuakaan, että tässä on kyse vanhemmasta ilmiöstä jo Kirafore 1.0 ajoilta. No, nyt te ehkä ihmettelette, mikä ihmeen Kirafore 1.0, että mikä se 1.0 siinä lopussa on. Ja tästä me päästäänkin vähän sivutietä tutustumaan J-pop-idolimaailman hienouksiin. Katsokaas. Siinä, missä esimerkiksi täällä länsimaissa ollaan totuttu varmaan semmoiseen, että yhtyeessä on tietty kokoonpano, joka ei pahemmin muutu. Toki poikkeuksiakin on, varsinkin metalliyhtyeessä, niin J-popissa asiat ovat hieman toisin. Kirameki Unformed perustettiin aikanaan 31. lokakuuta 2015, ja se koostui silloin 4 idolista. Ja pienenä sivuhuomautuksena, mä oon käyttänyt sanaa idoli aika paljon, niin se tarkoittaa vähän eri asiaa kuin mihin me ollaan totuttu. Suomen kielessä se tarkoittaa varmaan aika usein esikuvaa, kun taas Japanissa tällainen idolikulttuuri on vähän oma maailmansa. Joten tämän videon kontekstissa mä tarkoitan sillä näitä henkilöitä, jotka laulavat yleensä ryhmässä. Idolikulttuuriin liittyy tämmöinen juttu, että miten se nyt sanoisi? Yhden idolin ura kestää ehkä sellaiset 1-5 vuotta, ainakin jos me määritellään ura niin, että miten pitkään hän laulaa samassa ryhmässä. Poikkeuksia toki löytyy. Esimerkiksi Marie 44 aloitti idoliuraansa ehkä 27-28-vuotiaana, mikä on muuten poikkeuksellisen myöhään. Ja laulamisen hän aloitti 30-31-vuotiaana. Eli hän on ollut idolina semmoiset 15 vuotta ainakin. Respect. Takaisin asiaan. Tämä ensimmäinen kokoonpano oli nimeltään Kirafore 1.0. Kiraforessa on kuitenkin vuosien saatossa ollut 21 idolia plus tämän hetken kokoonpano, eli yhteensä 28 idolia. No, miten tämä oikein on mahdollista? Niin kuin mä sanoin, niin J-pop-idolimaailmassa nämä ryhmät elää vähän omaa elämäänsä. Kun J-pop-idoli lopettaa uransa, hän joko päättää vaikka kokonaan lopettaa esiintymisen, tai hän päättää vaikka lopettaa tietyssä ryhmässä esiintymisen ja jatkaa idoliuransa toisessa ryhmässä, niin tästä käytetään termiä graduation, eli valmistuminen. Tämä oli mulla ihan uusi termi ennen kuin huhtikuussa tuli vastaan uutinen, että Kavrakura, sori mä en tiedä, että miten tämä pitäisi lausua, mutta joka tapauksessa Kavrakura graduateasi, eli valmistui. Ja pahoittelut vielä tuosta antamisesta, mä oon todella pihalla Hololive ja VTuber-maailmasta. Vaikka kuitenkin idoli lopettaa tietyssä ryhmässä, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että tämä ryhmä lopettaisi välttämättä toimintaansa.
Alun perin Giraforessa olivat nämä 4 jäsentä. Sitten jäsenet vähän vaihtui ja jossain vaiheessa puhuttiin Girafore 2.1. Sitten yksi idoli liittyi yhtyeeseen ja puhuttiin Girafore 2.2. Ja tällä hetkellä kokoonpano on Girafore 3.0. Nämä ryhmät ovat kuitenkin esittäneet ihan samoja kappaleita ihan samalla ryhmän nimellä, vaikka idolit ovat välissä vaihtuneet. Eikö se ole siistiä? Siis kuvitelkaa, että huomenna vaikka Universal Music ilmoittaisi, että hei, TikTok tekee paluun, mutta Noora, Petra ja Emppu ei ole mukana, vaan meillä on 7 täysin uutta laulajaa. Mutta me kuitenkin pidetään tämä nimi TikTok ja me esitetään vain TikTokin biisejä. Mä ainakin maksasin, että mä näkisin tämän. Takaisin Moppiin. Mopin mukaan siis jo Girafore 1.0 aikoihin, eli joskus vuonna 2016-2017, niin silloin olisi live-esityksen aikana fani ensimmäisen kerran kääntynyt. Ja tästä oltaisiin otettu videoklippi, ja tästä videoklipistä olisi tullut sitten joku viraalihitti. Niinpä fanit rupes ajattelemaan, että tässä kohtaa kuuluu kääntyä. No, ihan järkeenkäypä selitys, mutta Mopin video jatkuu. Mop oli miettinyt tätä asiaa, kunnes Toiplaa, eli Giraforen idoliagentuuri kautta yhtiö kautta ylempi porras, sieltä joku henkilökunnan jäsen oli sanonut hänelle, että ei, koska se on tämän yhtiön henkilö, joka kuvaa tätä keikkaa, niin tässä ei huudeta minä uskon sinun kameralle, taikka idolille, tai kenellekään muulle, vaan tämä minä uskon sinuun on tarkoitettu tälle yhtiölle. Anteeksi, mitä? Siis älkää ymmärtäkö mua väärin. Mä tykkään Toiplasta. Mä arvostan niitä, ne on niin monen mun suosikin yhtiö. Starshine, ensimmäinen idoliryhmä, minkä mä oon koskaan nähnyt, ja mun ensimmäinen suosikkini, jota mä vieläkin fanitan. Marie 44, legenda. Jos mä jonkun haluan nähdä livenä vielä kerran, niin hänet. Kirameki Unforent, josta herra isä tää koko video on. Toipla edustaa niitä kaikkia. Mutta siitä huolimatta. Jos me puhuttaisiin jostain toisesta idoliryhmästä, jos me puhuttaisiin sellaisesta ryhmästä, joka on painanut 3 vuotta töitä saavuttaakseen unelmansa ja lopulta saavuttanut sen, jos me puhuttaisiin sellaisesta idoliryhmästä, jossa se yhtiö, jossa ne kaikki idolit siinä ryhmässä, jossa kaikki sisarryhmät, jossa fanit, kaikki vaikuttaa olevan sellaista suurta perhettä keskenään, niin siinä tapauksessa mä voisin uskoa, että tätä pitää paikkansa. Toki en mä silloinkaan uskoisi, että tämä minä uskon sinuun huutoon sille kameralle olisi osoitettu vaan sille yhtiön johdolle, vaan se olisi osoitettu varmaan koko tälle yhteiselle perheelle. Mutta Toiplaa. No, josta huuto on sitten kerran osoitettu Toiplanin managementille, niin miksi se koko ajan twiittaa tällättiin vihaisesti? No okei, se ei ole ehkä oikeasta vihaisesti, mutta miksi se sitten twiittaa, että hei, katsokaa lavalle? Eihän tässä olisi mitään logiikkaa. Vai onko jotain käänteislogiikkaa? Mop ei ollut itsekään ollut tyytyväinen tähän selitykseen, joten hän oli ottanut asian puheeksi fanien kanssa, ja hän oli saanut vastauksen siltä fanilta,
joka oli ensimmäinen, joka oli kääntynyt, eli sen viralliklipin henkilöltä. Hän oli myös saanut vastauksen henkilöltä, joka oli nostanut ilmaan tämän fanin. No, mikä sitten oli se syy? Hänelle tarjottiin 2 syytä, josta ensimmäinen oli, että henkilö, joka kääntyi ensimmäisen kerran, liukastui. Siis ootteko te tosissanne? Siis tässä ei ollutkaan mikään viesti ihmiskunnalle, että hei, mä uskon suhun. Tässä ei ollutkaan mikään tämmöinen erittäin kaunis ajatus, vaan joku oli vaan liukastunut. Entä se toinen teoria, jonka Mob kuuli? Toinen teoria on, että tätä fania, joka kääntyi, häntä alkoi itkettämään, joten hän oli kääntynyt sen takia pois lavasta, koska hän ei halunnut, että tämä hänen suosikkiidolinsa olisi nähnyt hänen itkevän. Tämä on huomattavasti kauniimpi syy kuin se liukastuminen, että kyllä mä paljon mieluummin haluaisin, että tämä on nyt se oikea syy. Mä koitin tosi pitkään löytää tämän viraaliklipin, ja lopulta mä uskon löytäneeni sen. Mä oon ainakin 90% varma, että tässä on kyse juuri siitä klipistä. Tää fani muuten itse kommentoi tätä klippiä. Hän kirjoittaa: I held back my tears and turned my back, but someone suddenly lifted me up, and it ended up capturing the most amazing moment. Lopuksi Mob toteaa, että hän on kuullut niin monta eri teoriaa tästä ilmiöstä. Hän ei tiedä. Kukaan ei tiedä, että mikä on totuus. Eli kerrataan vielä. Noin 8-9 vuotta sitten joku fani on joko liukastunut tai sitten halunnut, että idoli ei näe hänen itkevän. Ja hän on sen takia kääntynyt pois lavalta ja sen takia hän on katsonut kameraa ja huutanut kameralle, minä uskon sinuun. Mutta onko tässä nyt kyse sitten vaan siitä, että tästä videosta on tullut meemi ja ihmiset ovat alkaneet tekemään samaa? Tai siitä, että he huutavat tätä managementille? Mä en ole aivan vakuuttunut näistä syistä, mutta toisaalta Mobkaan ei tunnu tietävän, että mistä oikein on kyse. Mun tutkimukseni ovat toistaiseksi tässä. Ollaanko me päästy nyt yhtään lähemmäksi totuutta? Tiedetäänkö me oikeasti, että minkä takia fanit käyttäytyy nykyään näin? Mä olen tehnyt ehkä sen virheen, että mä olen käsitellyt tätä fanijoukkoa niin kuin yhtenä suurena ryhmänä, jolla olisi sama motiivi. Mutta todennäköisesti jokaisella fanilla on oma syynsä. Ehkä joku uskoo Toiplaan managementtiin ja haluaa tukea heitä. Ehkä joku toinen haluaa päästä Kiraforen viralliseen twiittiin. Joku saattaa muistella sitä vanhaa videoklippiä ja tekee sille kunniaa. Ehkä joku ajattelee, että tässä vaan kuuluu tehdä näin. Ehkä joku ei tiedä, miksi hän tekee niin. Ja ehkä joku kaunis sielu haluaa toivottaa juuri sinulle kaikkea hyvää. Ehkä joku haluaa sanoa, että hei, minä uskon sinuun. Mutta loppujen lopuksi, ehkä kaikessa ei tarvitse olla järkeä. Ehkä kaikkeen ei tarvitse löytää mitään huippuhienoa analyyttistä syytä. Tiedättekö te, minkä mä oikeasti luulen olevan syy tälle kaikelle? Syy on siinä, että se on hauskaa. Eikö se ole koko J-pop-idolikulttuurin pointti? Meillä faneilla on hauskaa, me eletään siinä hetkessä ja tehdään mikä siinä hetkessä tuntuu hyvältä tehdä.
Jos olet jaksanut katsoa tänne asti, niin suurimmat kiitokset. Jos sulla on jotain kommentoitavaa, niin jätä ihmeessä kommenttisi tuohon alas. Jos sulla on vaikka joku oma teoria tästä asiasta tai jos sulla on jotain sisäpiirin tietoa, muista myöskin tilata kanavaa, jos näitä enää nykyään joku tilaa. Muista pistää videolle yläpeukkua tai alapeukkua. Ensi kertaan.